Ja siinä tosiaan äsken äänessä oli Kristian Kangas, ja nyt me ollaan saatu tänne Miika Huhtanen. Äijä pyöri täällä Kokkolan jäällä, ja nyt pyörit taas, mutta hiukan erivärinen nuttu päällä. Kuis nyt näin? No tällaisia jääkiekossa väliä tulee, että vaihdetaan seuraa, niin nyt tuli tämmöinen, että meikäläiselle tuli vähän niin kuin uusi startti kauteen tuossa tammikuun puolesvälissä, että kun lähdin täältä tosiaan Rovaniemelle, niin nyt ollaan sitten rokinutussa täällä vanhassa kotihallissa. Mä juttelin tuon rokiselostajan ja muutaman fanin kanssa ja pyysin heitä pitämään huolta sinusta, niin onko sinusta pidetty hyvää huolta Rovaniemelle? Kyllä siellä on pidetty erittäin hyvää huolta meikäläisestä, että kaikki on kunnossa. Onko päässyt hyvin uuteen joukkueeseen sisälle vai onko vielä taktiikoissa ja muissa hiomista? No hyvin on päässyt sisään, että jätkät on ottanut tosi hyvin vastaan tuolla, että tuolla on hyvä meininki kopissa ja hyviä äijää siellä, niin sen puoleen ei mitään ongelmaa. Nythän meillä vaihtui toi coachikin tässä hiljattain, niin pelisysteemeihin ollaan sitten taas tehty vähän uusia viilauksia, että niihin on päässyt totuttelemaan tässä. Niin, kaikki on periaatteessa joukkue nyt samalla viivalla kuin uusi coachi on. Eli otetaan sitten sellainen kysymys, että kuinka Roki lähtee tänään haastamaan kotijoukkue Kokkola Hermeksi? No kyllä me ainakin pitää pystyä jalalla liikkua tarpeeksi hyvin, että se on se vahvuus tuossa joukkueessa ja sillä saadaan painetta sinne toiseen päähän ja sitten piettyy tietysti noi kiekon menetykset minimissä, että tietää, että on taitava joukkue vastassa, että varmasti tekee maaleja, jos paikkoja annetaan, niin ei auta liikaa päästä paikoille niitä. Onko vielä yhtään lisälatausta tähän matsiin, kun nyt Hermestä vastaan pääsee vääntämään? No kyllähän sitä totta kai löytyy niin kuin paljonkin lisälatausta tähän matsiin. Et on tätä kalenterista katsottu jo hyvissä ajoin, että tänään on täällä. Hei, semmoinen kysymys piti kysyä. Sun Roki-debyytti, mä katsoin sen silloin telkkarin värityksestä sinne vaan Greenille terveisiä heidän selostajalleen, niin mikä se juttu se oli, että äijä painoi läpiä jo ekassa matsissa ja yläkulmaa, että ei noita hirveästi Kokkolassa nähty läpiä ja Huhtaselta? No joo, täytyy sanoa, että aika puskista tuli itsellekin se tilanne, että siinä meidän äijä vedettiin rumasti pystyy siinä ja siitä aukesi sitten semmoinen 2-1, missä kaverin pakki pelasi sitten sen toisen äijä pois, niin jouduin sitten käyttää vaarallista rannelaukausta siinä ja sattui menee verkoperukoille. Kolossi Huhtanen ja vaarallinen rannelaukaus. Vielä otetaan teidän joukkueesta yksi pelaaja, ketä seurataan, ja sitten Hermeksen joukkueesta yksi, ketä me tänään seurataan. No kyllä meiltä toi Komulaisen Tuomas kannattaa laittaa, että kaksi edellistä peliä ratkaissut ja hirveällä jalalla ja itseluottamuksella liikenteessä, niin sitä kannattaa seurata. Ja Hermekseltä nyt pakko laittaa toi Appelgreeni sieltä kultapottana, että on kulkenut koko kauden hyvin, niin tasasta jälkeä tehnyt, niin laittakaa se seurantaa sieltä. Loppukysymyksenä vielä, Kangas sanoi, että laittaa jotain kärkimiinaa ja vettä korvasta ulos, niin tuleeko sieltä sitten persniittiä vastineeksi vai mitä teitä, jos Kake tulee yhdellä yhtä vastaan? No jos se sen kärkimiinan vetää, niin kyllä sieltä persniitti joutuu sitten laittaa vastaan. Että. Kiitoksia oikein paljon Miika ja tsemppiä peliin. Ja tosiaan, me olemme nyt valmiita pikkuhiljaa siirtymään kohta tuonne yläkerran puolelle, kunhan siellä vain saadaan laitteistot valmiiksi ja nämä gladiaattorit saavat niin sanotusti klediut päällensä. Ei muuta kuin jännittävää kiekkoiltaa kaikille. Kohta Hermes Roki.